niin. Jes, hyvää päivää kaikille. Tervetuloa seuraamaan kokoomuksen kristillisdemokraattien vaaliväittöä tänne Vuosaaren kolmuksen ravintola Frekattiin. Mun nimeni on Ossi Mäntulahti ja mä olen juontajana tämän päivän debatissa. Meillä on täällä ehdokkaita kokoomuksesta ja kristillisdemokraateista. Mun vasemmallinen puolelle istuu Janne Hälinen. Hei, hyvää iltaa. Ja oikealla Eija-Riina Vartiainen, hyvää iltaa. Hei. Ja aloitetaan ilta sillä tavalla, että kertokaa hyvät ehdokkaat niin kameralle oma nimenne ja kertokaa niin pikkasen itsestänne, että minkä takia te olette ehdokkaana ja mitä teille on tärkeää. Ja tähän niin kohteliaisuuden mukaan, niin naiset saa aloittaa, niin Eija-Riina, minuutin puheenvuoro, ole hyvä. Olen Eija-Riina, moni tuntee edellisellä sukunimellä Kuuslahti ja 804. Järkeä päätöksiin ja nimenomaan sydämessä. Vuosaaressa vuodesta 1991. Jatkova. Mitäs sä, kerro pikkasen niin kuin, muuta kuin järkeä päätöksiä, mikä sulla on niin agendassa tarkemmin? Agenda. Se sisältää aika paljon sieltä järkeä päätöksiä. Eli ihmisten pahoinvointi täytyy saada ihan oikeasti pois. Ja se on ihan arjen päätöksistä, ihan valtuustopäätöksiä ja valtakunnan politiikan päätöksiä asti. Okei. Selvä. Janne, ole hyvä. Joo, hei. Hyvää iltaa minunkin puolestani. Hälisen Janne on nimi. Numero 189 kokoomus Helsinki. Ja Vuosaaresta olen asunut täällä nyt semmoset 6 vuotta kohta. Kokoomusopiskelija ja kansallisen sateenkaariryhmän puheenjohtaja. Sinulle niistä voisi päätellä, että tärkeitä asioita on opiskelijat ja vähemmistöt. Ja haluan olla tuomassa tämmöistä idän viisautta kahdessakin merkityksessä, että Itä-Helsingistä ja Itä-Suomesta, eli ja se tämmöisestä savolaista lupsakkuutta vähän tähän helsinkiläiseen politiikkaan. Joo, tämä sateenkaarijuttu ei ole varmaan niin tuttu ihmiselle, niin haluatko pikkasen avata, mikä tämä on kansallinen sateenkaariryhmä on? Joo, tottahan toki, eli kansallinen sateenkaariryhmä, eli tuttu keskikasari, on 2009 perustettu kokoomuksen seksuaali- ja sukupuolivähemmistöverkosto. Ollaan muun muassa organisoitu kokoomuksen osallistuminen Helsingin Pride Club-tapahtumaan ja sitten tänä kesänä oltiin Tampere Pridella ja sitten tehtiin myös ekskursioita Tukholmaan. Ei siis olla puolueen jäsenjärjestö, vaan läheisjärjestö vähän samalla tavalla kuin kansalliset maahanmuuttajat, eli meillä ei ole esimerkiksi mitään niin virallista asemaa puolueen sisällä. Mutta ollaan tällainen toimitaan asiantuntijaverkosto. Okei, sä olet se puheenjohtaja. Joo, kyllä. Mitä se, Eija-Riina, onko sä kristillisdemokraateissa muuten niin siellä kunta pelkästään puolueella? Mä olen sitoutumaton ehdokas ja niin toimin myös sitoutumattomasti vapaaehtoistyöstä, että minun lähin varmaan yhtä sydämen lähellä kuin hänellä on sateenkaarityö, niin minulla on leijonaemot, eli erityislasten vanhemmat yli diagnoosia vammarajojen ja yli kuntarajojen. Oo, pikkasen tarkemmin, mitä tarkoittaa leijonaemo? Leijonaemo tarkoittaa, minä sanoin, erityislasten vanhempien, eli ei tarvitse olla jonkun, varmaan kaikille on tuttu nämä munuaisliitot ja sydänyhdistykset ja syöpäjärjestöt ja muut, niin tässä on se, että kun lapsella on sairaus tai vamma, se aiheuttaa rasitteita perheille monessakin mielessä, niin tähän heidän parempaan olonsa. Ja täytyy sanoa myös omalla kohdalla, että meidän parempaan oloon. No niin. Oliko niin, että sulla oli jotain tekemistä niin näkövammaisten aktiviteetin kanssa? Mulla on vammaisuuden kanssa monenlaista tekemistä, koska niin olen itse koulutuksella niin kehitysvammaistenhoitaja ja työskennellyt 80-luvulta asti sillä. Ja sitten olen toiminut puolison omaishoitajana 3 vuotta 247-systeemillä. Ja kaikki vammaisryhmät on tullut tutuksi ihan työn kautta, mutta myös ystäväpiirin kautta. Mulla on tällä hetkellä täälläkin yleisössä 2. Toinen on kuulovammainen ja toinen on sitten MS-tautia sairastava. Ja kaikki, että nämä, onko ne nyt sitten vähemmistöä joidenkin silmissä, minun mielestäni on normaalia kansaa, niin muutkin. Selvä. Mennään, tässä oli esitys avauspuheenvuorot ja mennään sitten oikeisiin kysymyksiin. Ja otetaan nyt niin tämä vuosaarilaisia kovasti kiinnostanut asia pois pääverestä saman tien. Janne, mitä pitäisi tehdä Vuosaarin rantametsin? Pitääkö rakentaa vai saako rakentaa vai ei? Henkilökohtaisesti olen kyllä hyvin vahvasti sitä mieltä, että ei rakenneta sen enempää kuin mitä nyt on jo rakennettu. Eli täällä on kyllä maata muuallakin kuin rannoissa ja johonkin se on lopetettava se rantojenkin rakentaminen. Ja itse tykkään Vuosaaressa hirveän paljon siitä, että täällä on myös tämmöistä kaunista luonnontilassa olevaa rantaa. Eija-Riina. No 90-luvulla kun olen tänne muuttanut ja silloin asukastoimikunnassa ja sieltä lähtien toiminut, niin
silloin jo vähän periaatepäätöksiä, että radat kuuluu kaikille. Ja kyllä mun mielestä semmoinen kuin esimerkiksi näiden metsien ajatus siinä, mitä itse ajattelen, on se, että kun ihminen on vaikeammassa tilanteessa, niin hänellä ei ole mahdollisuutta lähteä mihinkään reissuihin kauemmaksi ja muu, niin lähipalveluihin kuuluu myös luonto. Luonto lähipalveluna. Mielenkiintoinen linjaus, mutta ihan varten otettava kyllä ajatus, todellakin. Joo, mitäs ehdokkaat näette, pitäisikö Helsingin kuitenkin rakentaa enemmän, että jos pitäisi, niin mihinkä sitä pitäisi rakentaa, ja Eerina saa aloittaa? No, täytyyhän Helsingin rakentaa enemmän vuokra-asuntoja jo esimerkiksi, niitähän ei hyvin monta tänä vuonna ole ollut. Niin kyllä sitä maata löytyy, ihan jo valmiiksi kaavoitetuille alueille on rakennuspintaa alaa siellä jäljellä, ja Vuosaaressakin, jos nyt jotakin halutaan lisätä, niin kyllä täältä paikkoja löytyy vielä mahdollisuus sieltä rannasta. Ja kyllä näitä ihan Koillis-Helsingissä ja kaikissa näissä, niin kyllä siellä on ehkä tiivistäisi jopa Malmin lentokentän vierestä. Okei, nyt kun ollaan Vuosaaressa, niin kerro pikkasen tarkemmin, että mikä alue Vuosaaressa, niin Vuosaaressa, niin minne voisi rakentaa, jos rannat on niin kuin off limits? No, kuten sanoin, niin ihan jo niille tonteille, missä itse esimerkiksi asun taloyhtiössä, jossa on rakennusoikeutta jäljellä ihan kokonaisen talon verran, että tämän tyyppistä rakentamista kannattaa. Niin tiivistämistä? Niin. Mitäs Janne? Joo, siis eihän sinänsä maamielellä ole ongelma, vaikka se onkin kallista. Mutta jos nyt ihan puhdasta rakentamista ajatellaan, niin oikeasti taivassa rajana. Mun mielestä pitäisi rakentaa ylemmäs, korkeammalle, etenkin Keski-Pasila. Kalasatama on hyviä esimerkkejä, mikä on se suunta, mihin pitäisi lähteä. Vaikka pahoin pelkään, että sieltä joku ammattiloukkaantuja tulee ja loukkaantuu liian korkeista rakennuksista. Näitäkin valitettavasti on liikenteessä. Vuosaaressa myöskin tiivistäisin, ja esimerkiksi tuohon kahvikortteliin olisi voinut ihan hyvin rakentaa muutama sirroksen lisää. Just. Selvä, mennään seuraavaan kysymykseen. Tässä on rakennuskysymyksiä. Niin sitten tässä on Janne esittänyt sellaisen kysymyksen, että kuinka ammattikorkeakouluopiskelijan opiskelijaterveydenhuolto tulisi mielessä Helsingissä ja valtakunnallisesti järjestää? Eeriina, ole hyvä, saat aloittaa. Itse aikoinaan ja opiskeluaikana niin kyllä pitäisin, että YTHS ja tämän tyyppiset säätiötoiminnat ei ainakaan rasittamaan terveyskeskuksia. Joo, haluatko jatkaa? Ei. Joo, toimivia kannattaa yrittää, koska YTHS esimerkiksi tietää opiskelijoiden todelliset tarpeet ja muut, niin siellä on tilapäisyys. Janne. Joo, siis ongelmahan on siinä, että lain mukaan ammattikorkeakoulujen opiskelijaterveydenhuolto on kuntien vastuulla. Mutta taas laissa ei määritellä, miten se pitää järjestää. Eli se on käytännössä kuollut kirjain. Joissain kaupungeissa, esimerkiksi Tampereella käsittääkseni, asia toimii ihan hyvin. Mutta niin kuin esimerkiksi Helsingissä ei mitään toivota, eli käytännössä ammattikorkeakouluopiskelijat kuormittaa sitä julkista terveydenhuoltoa. No, paitsi että eivät kuormita, kun eivät käytä ollenkaan, jolloin koko ikäluokka ikään kuin jää tavoittamatta. YTHS-kokeilu on nyt käynnissä Lappeenrannassa ja Seinäjoella. Toivon sille kyllä erittäin hyviä tuloksia, että YTHS voitaisiin laajentaa myös ammattikorkeakouluopiskelijoihin, koska se on ennen kaikkea tasa-arvokysymys, että minkä takia yksi korkeakoulusektori saa paremmat terveydenhuoltopalvelut kuin toinen. Okei, siinä tuli linjaukset, ja otetaan tästä nyt, mä tartun tasa-arvokysymykseen, niin tämä on sitten Jannelta seuraava kysymys kanssa, eli tulisiko Helsingin kaupungilla mukana näkyvästi tällaisessa Helsinki Pridein, mikä se virallinen nimi oli, se Gay Pride vai Gay Pride Helsinki vai Helsinki Pride, pitäisikö se olla Helsingin kaupungilla mukana siinä? No, mä en sanoisi, että pelkästään Prideista puhutaan, kun puhutaan laajemmissakin kulttuuri- ja urheilutapahtumista. Helsingin täytyy olla mahdollisia, ei maksaja. Siis, mitä? Että Helsingin täytyy olla mahdollista ja ei maksaja. Eli esimerkiksi EM-kisojen avajaiset oli hyvä esimerkki siitä, että Helsingin palveluita käytettiin, mutta osilla muuttavat maksut. Okei. No, mitäs tää Pride juttu, niin pitäisikö se olla mukana? Siis mä sanoin, että kaikki kulttuuriin lasken Pridein yhteen. Yhdeksi kulttuuritapahtumien muiden joukossa, niin ihan sama juttu. En näe, että niin täytyy olla sen kummemmin kaupungin kustantamana. Okei, mitäs Janne? Joo, siis alkuperäinen kysymys oli vielä tarkemmin, että suuria yhteiskunnallisia tapahtumia, niin kuin esimerkkinä Helsinki Pride. Joo, totta kai. Itse asiassa toi on ihan hyvä linjaus, että mahdollista, mutta ei maksa. Ja
ne kuitenkin hyvin pitkälti toimii vapaaehtoisten toiminta järjestetään. En sitten tiedä, että pitäisikö lähteä Tukholman malliin tai Tampereen malliin, jossa tämä lisäksi vaikuttaa kaupallinen. Tukholmassa etenkin, niin se on pelkästään se, että pääsee sinne itse tapahtumaan, niin siitä pitää maksaa sisäänpääsylippu. Mikä on ihan hyvä, että Suomessa ei vielä olla lähdetty tähän. No itse asiassa kysytään myös saman tien, nyt kun mä olen itse leikkisesti sanonut sillä tavalla, että rakennusviraston yksi mielilauseita on se, että mitäs kivaa tänään kiellettäisiin. Ja yksi niin kun tätä vaalikampanjaakin aika lailla haitannut asia on ollut se, että rakennusvirasto on vaatinut niitä puolueita deltapaikoista jopa maksua jossain vaiheessa. Nyt tietenkään niin kun on tämä niin virallinen kampanja-aika, nyt tästä ei ole. Mutta ylipäätään niin kun rakennusvirasto on vaatinut niin taas, että kulttuuritapahtumat, jotka ei ole kaupallisia, niin maankäytöstä aika kovia maksuja. Mitäs mieltä olette tästä, Eeri? Kyllä kustannuksilta pitää saada, koska aina kun joku tapahtuma, niin aina siitä tulee kuluja ja maa kärsii ja muuta. Että esimerkiksi ihan ajattelen siistimisiä ja kaikkia näitä, niin kyllähän kaupungille kuluja tulee. Eli oletko sitä mieltä, että nykyinen linja on hyvä? Joo. Mitäs Janne? No, mä olen kyllä tästä eri mieltä, että joo, jonkin sortin minimaalinen maksu saa olla. Mutta erikö tämmöiselle omatoimiselle kulttuuritapahtumalle, niin ne on ihan naurettavia ne summat, mitä niistä pyydetään. Ja siihen voisi harkita tällaista ikään kuin sopimussakkoa, että jos paikkoja ei siivota jälkikäteen, niin silloin laskutetaan siitä siivouksesta erikseen. Että annetaan kuitenkin ihmisille mahdollisuus järjestää tällaisia tapahtumia ilman, että ne käytännössä torpataan etukäteen kalliilla maksulla. Yes. Kaupalliset taustat tottakai erikseen. Selvä. Mennään eteenpäin seuraavaan kysymykseen. Liikenteeseen. Hei Riina, mikä on suosikki joukkoliikennevälineesi ja miksi? Vai oletko autoihmisiä? Ajokortti kyllä löytyy, mutta lempiväline on polkupyörä, koska se menee metroon. Polkupyörällä metro? Niin. All right, Janne. No, mulla on se metro, kun ehdotan suosikki, niin näin Vuosaaressa asuvan. Et sillä pääsee hyvin kätevästi keskustaan ja pikkusen siitä eteenpäin länteen, mutta sitten joutuikin vähän harkitsemaan, että millä sitä kulkee. Mulla esimerkiksi opiskelupaikka oli Pasilassa. Piti tarkkaan miettiä, että jäinkö pois Sörnäisissä ja raitiovaunulla vai jäinkö rautatientorille ja siellä sitten junalla. No mitäs mieltä tuotte Pisarasta? Tuleeko Pisara raketti? Avataan sen verran kameralle ja yleisölle, että Pisara on tää siis sellainen lenkki, mikä tulisi rakennettua Pasilasta. Sitten se kiertäisi niin kuin Meilahden kautta. Tulisi niin kuin, koukkaisi sieltä, että Helsingin asemalla kierrettäisi ja sitten meitäisi Hakaniemen kautta takaisin Pasilaan, että tulisi, niin kuin Helsinki tuossa sellainen luuppi. Ja se junarata kulkisi maan alla. Niin mitäs mieltä olet? Ei vielä tässä vaiheessa. Että esimerkiksi jokin ihan kulkee tällä ihan hyvin maan pinnallakin, niin vähän sen tyyppistä mieluummin. Onko sä, mitäs sanois samalla niin kuin Jokerista mielipiteessä? No. Jokeri, toivon, että mahdollisimman pian alkaa täältä Vuosaaresta Nyyrmäkeen se toinen. Niin tämä Jokeri 2? Niin. Okei, mitäs tämä nykyinen Jokeri, niin onko sulla siitä mitään mielipidettä? Mun mielestä toimii verrattain hyvin suomalaisissa sääoloissa, niin käydä itse työmatkaan sitä. Joo, pitäisikö sille jotain tehdä? Ei oikeastaan, koska se on ihan riittävä vuoroväli ja selvä. Kapasiteetti riittää vielä toista. Janne, sano kysymys, eli Pisara ja Jokeri. No siis itse on vannoutunut raideliikenteen kannattaja, koska sillä saadaan parhaat kapasiteetit. Totta kai investointikustannukset on erittäin suuret, mutta se maksaa itse kyllä ajan kanssa takaisin. Ja niin kuin Helsingin tapauksessa tosi absurdia on se, että meillä ei ole suoraa raideliikennettä lentokentälle. Niin kuin kaikissa muissa kaupungeissa ja suurkaupungeissa. Nyt se tietenkin se tulee, kun tulee tämä Martinlaakson kehärata. Mutta miten tämä Pisara ja sitten Jokeri, niin kannatatko Pisara? Joo, kannatan. Entäs sitten mikä sitä toinen, Jokeri ja sitten puhutaan Raide-Jokerista? Joo, kyllä siis edelleenkin kaikki mahdolliset Raide-investoinnit on kyllä sellaisia, että tänään lähtee tekemään. No kysytään sitten sellainen spesifi kysymys, mikä just tänään on itse lautakunnassa niin tekeillä. Eli tässä puhutaan tästä munkki. Luitteko te päivän lehdet ja katsotte niin lautakuntien päätöksiä? Siinä on sellainen joukkoliikenneasia kuin Munkkivuoren raitiovaunutie. Eli siinä on ajatus se, että Munkkivuoreen rakennettaisiin raitiovaunutie sillä tavalla, että mä en muista mikä se linja olisi, jatkuisi sitä nykyisen Turun tien niin ylitse.
ja sitten se menisi munkkivuoreen saakka. Ja siinä olisi mukana sitten niin itse asiassa toi, toi liikenteen tunneli sillä tavalla, että se tunneli alkaisi tuosta Turun moottoritiestä ja sitten sieltä Hakamäen tielle. Miten tämä suhtaudutte tähän ideaan, että olisi tällainen paketti, jossa on niin kuin raitiovaunuliikennettä ja sitten autot laittaisi maanalle tunneli? No siellähän yksi toimiva tunneli on Hakamäen tiellä jo, että kyllä varmaan se on sen verran tiivisrakenteinen alue, että on varmaan ihan hyvä mennäkin maa-alueella. Ja raitiovaunun kanssa? Niin. Okei, mitä siellä? Siis mun mielestä tässä on kaksi semmoista hyvää asiaa paketissa, eli autoliikenne maan alle ja lisää raideliikennettä, niin joo, kyllä, olisi erittäin hyvä juttu. Ja kysytään saman tietysti vielä se viimeinen liikennekysymys, niin ennen kuin mennään eteenpäin. Keskustatunneli, mitä mieltä olette? Tässä on sellaista pyöritetty ajatusta, että Helsingin keskustan niin liikenne laittaisi autot tunneliin maan alle ja menisi siitä niin kuin Sörnäisten rantatien kohdalta, Kalastaman kohdalta tunneliin ja sitten tulisi olla Ruoholahden tielle. Ja tässä olisi kokoomuksessa niin ehdottu sellaista ajatusta, että voitaisiin tällä perusteella saada jopa kävelykeskustaa aikaiseksi. Mites Eirina taas? Minun mielestä Helsingissä on ensin lastensairaala ennen kuin keskustunneli. Joo. Eli mieluummin investointeja nyt muuhun kuin siihen keskustunneliin. Siis taas lähtökohtaisesti erittäin hyvä ajatus saada autot tunneliin, mutta jos pitää laitetaan vastakkain vaikka näitä uusia ratoja vastaan keskustunneliin, niin on saanut uuden radan. Selvä. Nyt tehdään sellainen juttu, että... Joo. Otetaan seuraavan pätkän alkuun saman tien yleisökysymyksiä. Nyt tehdään semmoinen juttu, että kameramies painaa stoppia.